Onko hän odottanut minua? Olen, olen. No hyvä. Sä oot tyylikkäänä. Tyylikkäänä. Kato, nää on tunikasta. Sille täytyy mennä vielä tänään. Aha. Jossain vaiheessa. Ota, mä arvaan seuraavalle. No? Sä haluat tupakan. Tupakan ja kahvi. Tiedätkö mitä? No. Nyt me koitetaan vähän, ainakin tupakkaa vähentää tällä. Joo, joo, lupaan. Mä kerron sulle, että mä oon hirveän flunssissa. Mä oon antibioottikuuri. Joo. Toivottavasti en tartuta sua. No. Mutta työtahti on ihan hirveä ollut. Ja jatkuu Turkissa tässä nyt. Puhutaan sitä enemmän siis kahvikupia. Mut sä pistät mut kuntoon, kato, niin en siinä ole mitään. Mä oon luvannut sen. Sen mukaan mitä suurin piirtein sun pitäisi tulevaisuudessa syödä, että katsotaan vähän sitä. Mitä sä tilasit? Mä kerron. Mä kerron. Mä kaikeli heinää sieltä. Niin, no, ei. Tässä on nyt Mitä sä tilasit? Siinä on Murakassa, missä on kanarinta paloja. Ja vihreitä sitten siinä kanaksit on semmoista vähän pitkästi. Tässä on majoneesin kohon pois. Hyvä. Ja kyllä. Sitten kananmunat, ja sitten se on munakassa, niin kananmunassa on rasvaa. Ja se mutta ja se tuota kolesteroli nostaa kananmunan rasvaa. Mulla on muuten vähän korkea kolesteroli. Joo, mutta kananmuna ei ole tullut ilman se syys, kun syöt sitä vaikka se kelpoaisi niin. Mä luulen, että se on sitten juusto, mitä mä syön. Mutta joka tapauksessa niin kananmunan sä voit ihan huoletta syödä sen takia. Sitä paitsi kananmuna on paras proteiiniaine, siinä on ainoastaan ainoa tommosen yksittäisen ruokaa, niin se on kaikki 8 välttämättä aminoahtoa. Äidinmaidon jälkeen se on parasta, että äidinmaito on vähän huono homma sairaalalla. Syöt sä usein Joka päivä. Joka päivä? Se on munavalkuista. Missä muodossa? No, mä teen munavalkuista, niin teen munakasta hyvän ruokaa. Ja sekä sitten kokonaisen kanan munia. Tää on se, pääasiassa munakkaita ja kokonaisena. Niin, mä teen sen munakkaat, mä teen valkuista pääasiassa. Mutta sitten keitettyä kanan munia, niin niitä se tulee. Mun piti kertoa sulle, että ainoa hyvä asia, mitä mä teen, on syödä joka aamu kaurapuuroa ja mustikoita. Mennään Baltian torille ostoksille. Joo. Ostetaan sieltä ruuat tälle päivälle. Mietitään, mitä me syödään, mitä me kokataan nyt sitten. Okei. Okay. Mä en tiedä, kuinka kokki. No mä laitan, mä kerron, mitä on ainekset. Sehän on, kyllä mä luulen, parempi kokki kuin minä. Siinä mä en kummonen kuulua, mutta mennään tuohon torjoon. Joo, mennään. Joo. Tuo oli ihanan näköinen tori. Tässä on lista, mistä me tehdään ruoka. Ja mä otin tänään tehdä sitä proikkua vihanneksien kanssa. Ei, vaikka sä oot perunanystävä, niin nyt se painonhallinnan jutussa, niin vetäisin hiilihydraatit siitä vähemmäksi. Ei riisiä, ei peruna, ei makaroni, pastaa. Mä otan tehdä vihanneksia, laitetaan siihen pikkuisen sitten pähkinä, että mä puhun niistä hyvistä rasvoista, mitä siellä on, koska sitä kalahan sä et voi syödä 4 viikossa. Tämä on esimerkkipäivä siitä, mitä tuleman pitää. Emme tuohon mennä. Jostain me löydettäisiin jotain. Täällä on ihan marrakasta. Tuoksu. Niin, ja kato, kun mä oon ollut... Ei tuolla marjoja aina, tuolla edes. Pienestä pitäen olin kuin torilla myymässä, kun mun mummo ja vaari ja äiti kuulemme torilla. Joo. Niin mä kyllä mun... Ai tässä ihan. Joo. Aivan pimeä. Tosi on ihan huikea. Monta omenaa me tarvitaan? Kyllä pitää leikata paloja. Niin, mä oon vanha torikauppia, se ei tullut. Ota poimis sinäkin. Ei se saa olla yhtään tuota limanua. Ja se, mä olin nuorena, niin tuossa... Tai nuorena, vieläkin mä oon nuori, mutta... Mä tulin kerran salille, omalle salille tuli ja... Tuota Tappereen torilla. Niin tuli...
siinä oli venäläisiä, se oli venäläinen nainen vastaan ja sillä luki, joka käteen on sieltä, että kilu 20. Mä sitten menin sinne, että arvaa mitä mä näin. Mm. Otan se potainen. Mm. Sä, yksi kaveri sanoi, että mitäs toi on, kun otan, mun näytin, että suhu 8 €. Suhu. Suhu. Onks täällä joku numerosysteemi? Ai nyt on hei kaikille! Mun nimi on Hanne Lauri ja mä oon ammatiltani näyttelijä. Mä tulin tänne Tape Valkosen luo todella syystä. Mulla on vatsa iso, ei olla enää kaposa niin kuin ennen. Ja mitä mä odotan? Niin, lottovoittoa tietysti, mutta sitä mä en täältä saa. Mutta se on jo lottovoittoa se, että mä saan Tapelta semmoset neuvot, että mä tuun parempaan kuntoon ja että mä laihdun. Että mä saan kunnon ruokavalion, joka on terveellinen, ja semmoset liikkeet, joista mä saan voimaa ja jotka auttaa sitten laihtumaan ja aineenvaihduntaan ja kaikkeen muuhun. Ja mä tiedän, että mä saan ne Tapelta, koska mä olen kerran aikaisemmin tehnyt sen ja laihduin 10 kiloa Tapen neuvoilla. Mutta sitten ikävä kyllä. En sitten jonkin aikaa tein sitä ja sitten kun lopetin, niin tulos on tässä. Mutta nyt tää likka yrittää uudestaan. No mutta sitten semmoinen juttu, että kun me koeaihe menee vai lapsi tossa, eikä Tomi ja... Samoin. Niin, sulla lapset on tärkeä asia elämässä. No mulla on ollut aina. Mut kysytään, että... Mikä sulla on niinku parasta elämässä, niin ne on kuin mun pojat ja lasten lapset. Ihan se on ihan siis selvä. Että semmonen... Se veriside niihin, niin se ei katkee sitten vaikka ne olis minkä ikäisiä, ne on mulla. Totta, niin. Se on, mä oon just huolehdin niistä, kun ne olis huomattavasti nuorempi valka. Toinen täyttää 40, toinen on 42. Mieti. Joo. No sun kanssa sama ikäisiä alkaa olla. No. Mutta se onni oli, että sain sillä lailla NS-nuorena. Joo. Että oli sit kiva aika, kun pystyi menee niitten kanssa, tietsä, ravintolaan istumaan. Mä asuin Töölössä ja niin oli kiva mennä poikien kanssa, me syötiin ja he juivat silloin jotain olutta. Niinpä. No sit toinen, mikä sun sydäntä on lähellä, niin on eläimet. Kyllä. Joo. Erityisesti koirat, mutta... Ja miehet. Onko sekin lasketa parhaan? Niin kun... Mä oon aika huono nyt tässä miesasioissa tällä hetkellä. Onko? No mutta koirat on lähellä. Tarjokkaita on. Onko? On. Koska sä oot niin ollut ihastunut viimeksi? Ehkä... Eilen. 3 vuotta sitten, mutta sitten mä oon tämmönen kyyninen romantikko, niin... Mikäs semmonen on? Se on semmonen, että kuuntelee autossa musiikkia, joku ihana semmonen lohduton rakkauskappale ja sit sä mietit sitä miestä ja ai että se on ihana, sit sä sanot itselle, mut ei sit kuitenkaan mitään. Mun mielestä se on, mikä se kyyninen romantikko? Kyyninen romantikko, sitä mä olen. Okay. Mä sit usko kuitenkaan sitä. Mä oon aika huono semmonen arjen ihminen. Mä asun yksinäni niin kauan, että mun on niinku vaikea ajatella, että sinne on joku. Kauanko sä oot ollut yksin? Kauan. Eli? En mä edes muista. Jostain 2000. Olisiko? Mä en ole tomaan joukkoon. 2011? Joo. Aika tiivistä. Mutta se on ehkä sitä myöskin, että sä rakastat, että sä saat olla yksin silloin, kun sä haluat. Niin. Nyt mä vaan näyttää, että on sipuli.
Sitten kun on oppinut siihen, että sulle ei kukaan, sulle ei tarvitse selitellä kenellekään. Mitä murheita sulla on tapahtunut, kun sä noin itketsit? No. Ruokaa tehdä. Sä seura. Väitäks sä, että mun seura on niin huono, että sä alkaa itke? Mä soitan tulle Tiinaan. Ilkeä mies. Niin no. Se on oikee asshole. Varsinainen. Joo. Ei kun todellisuudessa niin. Onks näitä viinirypäleitä? Sä itse asiassa voit leikkaa niitä pieniksi. Mennäänkö sä et niitä leikata? Joo, ei panna kokonaisen sinne sitten. Tässä on nyt esimerkki salaatista. Joo, loistavaa. Ainoa, jos tässä olisi voinut laittaa vielä ananasmehua vähän ja ananaspaloja. Mutta sä et käytä yksi mikä multa, mun mielestä tästä puuttuu. Mm. Siis ei puuttu ja puuttuu, mä laitan aina myös kurkkuun. Se muuten me emme nostanut. Nyt vaan kun katselin. Mutta oisit toi mit haittaa. No ei. En minä sitä sillä muistanut. No, mutta koe maistapas se. Ei, kiitos, maista se. Tässä on vihreä, että saatte sen juurikaan mille maisun, mutta... Otapas sinne eti jostain viinirypäl. Sä laitot niin nyhkeäsi niitä sinne. No, saamari. Täältä tulee. No niin. Pitää olla niinku lotto, kun saa sieltä vähän viinirypäin. Niin joo. Mutta me siirrytään sinne grillin puolelle. Siirrytään grillin puolelle, mutta samalla tässä mun tuli mieleen, että sähän on niinku eniten varmaan ihmiset tuntee sut niinku Speden elokuvista. Mm. Spede oli sulle hyvä ystävä. Kyllä. Ja minkälainen, kun sä itse katot niitä vanhoja leffoja? Kerro yhden totuuden. No. Mä en ikinä katso. Mä oon siis niin huono. Mä en mene elokuvia niin ensi iltoi. Mä oon käynyt silloin. Mä oon niin kriittinen itseni suhteen, että nyt mä katsoin ton Ylen Melkein totta. No, niin se oli harvinaista. Oliko se Melkein totta? Musta oli ihan hyvä sarja. Mutta mä oon niin kriittinen, että niin kuin jotkut menee sillä, että mä ois voinut tehdä noin ja noin. Mutta sitten iän myötä niin tullut vähän myös armeliaammaksi tiedätkö itselleen, että ei ole niin, että entäs kukaan täydellinen on. No sitten mähän tunnen sut semmoisena kuin tämä naisen logiikka. Mm-hmm. Se on kyllä sitä aivan sen keksit. Onko? On. Kuinka paljon se oli yleensä pelin idioma? Kaikki? Kaikki olisi pelejä. Mulla on välillä niin ikävästä Perttiä, että se oli niin sulonen. Vaikka sillä oli nämä tämmöiset, etteihän siis se oli itse asiassa ujo ihminen. Oliko? Oli, joka peitti sen sillä, että se tiedät, että sä saat olla tosi tympeä. Jaa. Niin kuin vieraille. Ihan oikeesti. Joo, joo. Että sillä oli se oma pieni piiri, kenen kanssa se puhui ja täytyy sanoa, että niin hyvää palkan maksaja ei ole kyllä sen jälkeen ollut Pasanen. Niin. Kyllä sitä... Eikä saanut apurahoja? Ei. Se on kyllä kumma juttu. Mut sit se aina sanoi, että kyllä kansa tietää. Se oli sitten Pertti. Ja kyllähän niitä katsottiin. Mut sen huumoria mä kaipaan. No oliko se, siis, se huumori samanlaista, mikä se leffoissakin oli? Joo ja ei. Ja sittenhän Vesku rupesi tekemään Veskusoota. Niin joo. Sitten me tehtiin siitä, mitähän minusta kolmanta vuotta me sitä tehtiin. Sitten me alettiin tekemään Hynttyyt yhteen, sitten me alettiin tekemään Sairaalasarjaa. Ja sitten mä en muista sen nimeä ikinä, se mitä me alettiin tekemään. Se oli Speden viimeinen tuottama. Spede siis tuotti nämä Sairaalasarjat ja kaikki. Kaikki, Hynttyyt. Joo. Oh, joo, joo, ja tekihän. Tehtiinhän me muitakin elokuvia kuin pelkästään mitään turhapuroja. Joo, joo, kyllä. Joo. Siellä oli tämmöistä liian isoa keikkaa ja kaiken mielestä. Mutta joo, hieno ihminen. Mä tykkäsin niistä. Minusta oli hirveän helppo puhua sille. Mm. Vieläkin? Vielä. Ei ole enää pystytty. Niin, mä olen puhua tänne. Kuinka tosta tulee mieleen, kuinka paljon sä uskot sitten tämmöisen asian kuin jäljensyntymisen?
kolmen jälkeiseen elämään? Mä oon saanut tosi kristillisen kasvatuksen. Ja mä oon päättänyt, että usko on uskon asia ja mä uskon. Ja mä en halua, mun jos meidän Sami rupee sanoa mulle jotain, niin mä en kuuntele. Turha puhua mulle. No, sun mielestä kuoleman jälkeistä elämää siis toisena on. Niin, mutta se on jossain muussa olokossa. Mä en tiedä oikein mihin mä uskon, mutta mä uskon johonkin suurempaan. Mä uskon, että jos sä noudat tämmösiä niin, asioita, mitä... Niin, jotka on niinku hyviä, jotka on niinku läheisille ja ylipäätänsä ihmisille hyväksi, että sä et niinku tietoisesti tee pahaa toisille. Et ihmisille, etkä eläimille. Ei, nimenomaan. Niin musta se jo riittää kattamaan sen, että se on tietysti hyvyyttä. Kyllä, kyllä. Ja jos kun puhutaan sydämestä ja muusta tämmöistä, niin jos sä pystyt tuntemaan rakkautta lähimmäisiä kohtaan ja toista elämää kohtaan, niin se on varmastikin semmoinen asia, mikä Se on varmasti, ainakin jos puhutaan sitten Jumalasta, niin se on juuri se, mitä Jumala haluaa. Niin. Että me rakastetaan täällä toinen toisiaan, me autetaan toinen toisiaan. Mutta että jos katsoo tätä maailmaa ja katsoo, miten historia koko ajan toistaa itseensä, niin eihän ihminen opi. Ajattelee, että joka puolella tapetaan tällä hetkellä ja kidutetaan. On sotaa siellä ja täällä valmistellaan ydinpommeja. Mietin monen maan johtajaa, jolla on oikeus pitää se salkku mukanaan. Et tarkoitan, että joku Pohjois-Korea, joka nyt vaan välittämättä ihan siitä, mitä muut maat sanoo, niin että siis sillä lailla, mä pelkään noita niinku ydinvoimaloita. Pelkää se tulevaisuutta? No en mä ole semmoinen krooninen pelkääjä, että mä miettisin, että nyt tapahtuu sulla, niin. Sulla on niin, krooninen vatsatauti niitä. Niin, mutta se, että jos ajattelee kaiken maan ydinvoimaloita, no mietti nyt Tšernobylia niin, esimerkiksi. Niin kyllä me ollaan vaarallisten asioiden ja aineiden kanssa tekemisissä. Ollaan. Ja sehän se vastuu semmoiselle ihmiselle on valtava suuri. Ja sen takia toivoa, että nämä maailman päättäjät, että ne olisi viisaita tämän maapallon suhteen ja ihmisten suhteen. Mä kerron sulle yhden, multa kysyttiin täällä semmoisessa kuin Ilta Lauran kanssa semmoisessa radio-ohjelmassa, mutta kysyttiin yksi kysymys, että pelkääkö mä kuolemaa? Mä olin viimeinen vastaaja siihen ja mä sain aikaa vastata siihen. Mä sanoin, että en mä pelkää kuolemaa, mutta mä pelkään, että mä en saa elää. Että tää on niin hieno tää asia. Tääkin esimerkiksi tässä me jutellaan ja tää yleensäkin, mitä me jutellaan montakin kertaa muulloinkin kuin tässä näin, niin nämä on niin semmoisia elämyksiä ja hetkiä, jotka antaa sille elämiselle arvoa. Ja ajatteliko sä koskaan semmoista asiaa, että mitäsko sitten sinä päivänä, kun susta aina jättää? Niin... Joo, mä ajattelen sillä lailla, että musta on kaikista kauheita jättää niin kuin noin lapseni ja lapsenlapsi. Se on se mulle se kauhean asia. Että kun haluais nähdä, että niillä on elämässä kaikki hyviä. Se on se niin kuin ehkä, jos ajattelee kuolemaa, kun se on vaan niin kuin me kuollaan, me synnytään ja kuollaan. Eikö sinä koskaan ajattele, että sinä olet jättänyt jalanjälkeistä? Joo, mutta en... Siis mä saatan ajatella hetkittäin jotain, mutta mä en laita itseäni siihen tilaan. Tiedätkö, että tässä nyt kohta kuolen ja mitä sitten käy lapsille ja lapsenlapsille. Mä ajattelen sen niin, että se on hirveetä sen takia. Niin. Että mä en sitten näe niitä. Niin, sunhan suut ja kaikki huolet pitäisi olla ohi sitten, mutta sitten... Niin, ne on Mieti, että onko sä et enää esimerkiksi auttamassa omia lapsia tai lasten lapsia, muuntelemassa niiden murheita tai iloja. Joo. Että jakamaan sitä heidän elämäänsä. Mun täytyy vaikka, mä niinku tunnustan sen, että mun on myöskin semmoinen ajatus joskus, että mä en haluaisi, että mä oon ollut täällä käymässä ollut semmoisena, joka ei jätä
jälkeä. Niin jälkeä sillä lailla, että lapset tai muut vois joskus sanoa, että lapsille papai. Popeyä. Niin, no miksi sä olethan sen jättänyt jälkeen? Niin, sä oot voittanut kaiken niin, paljon. Plus, heillä on sun geenejä. On joo, sekin, se on totta, mutta mä haluaisin, että pystyis kertomaan tarinoita, että lapsen lapsille ja sitten, että papai tai iso-isä oli sellainen ja tämmönen. Tietysti onhan tässä värikkäitä asioita tapahtunut ja välitettykin paljon niitä, mutta... Älä ajattelut sä koskaan itse semmoista asiaa? Siis, että niillä... Että voi ajatella sitten kertoa, että kuulee, että iso äiti oli sellainen tai mummo ja mummo oli sellainen. Niin mä uskon, että niin tekee, koska esimerkiksi mun poikani muistelee mun äitiäni. Niin, mistä mä tarkoitan? Että kyllä mä väitän, että jos me ollaan rakastettu lapsia ja lapsenlapsia, niin ne rakastaa meitä ja kyllä ne tulee muistaa meidät myös sen jälkeen, kun meitä ei enää ole. Kuules, Tape. No? Mä oon sitä mieltä, että tää on aina miesten homma. Itse asiassa mä olen samaa mieltä. No hyvä. Itse asiassa niin. Mä en hallitse Mä en oo koskaan niinku grillannut. Mutta syönyt grilliruokaa kuitenkin. Olin. Eikä toisaan sulla ollut mies. Aina on mies ollut grillaamassa. Juuri näin. Okei. Okay. Ja sit kanan kanssa vielä, niin mä oon sillä, että mä pelkään sitä, että se jää katon raaksi. Joo. Mä siirryn nyt tähän sivummalle, niin sä saat grillat. Joo. Sitten mä odottelen lopputulosta ja nautin sun ruoasta. Joo. Se on nyt sun tekemä salatti, jos se on paha maku, kun se on sun mukaan. Haukutaan toisemme. Joo. Siitähän se yleensä menee, että mennään iltaan istumaan, niin yleensähän niin kuin sanottiin aina, että otetaan viinaa, että päästään kehumaan itseään. Ai, mä en kestä. Mutta nyt vietetään iltaa ja... Alkuillasta kehutaan ja loppuillasta haukutaan toisiaan. Loppuillasta haukutaan. En mä sitä tarkoittanut. Et niin. Se on aika säälittävää illalla. Tiina tuli taloksi. Joo. Eikö muistatko sen Tiina kirjan? Muistan joo. Joo. Niin tää on nyt Tiina tuli taloksi. Joo, mä olen tästä nyt heti, kun on kauhean nälkä. Joo, sillä on aina jotain teille kuullut työpäivänä. Niin. Niin. Me ollaan juteltu. Te ootte vaan taas kumpunellut. Puhutellut. Niin taatusti olet ollut vaan kaupungilla jossakin. Ei yhtään. Varmaan. No, siis. Puhuttu tärkeistä asioista. Joo. Niin. Mun laihtumisessa nimittäin. No se on, niin. Se on tärkeä. Voiko paljon tärkeää? Niin ja sitten mä epäilen, että onkohan tämä monivuotinenkin projekti. Kato, että onko se on loputon. Niin, että onko se sitten se rasvaimo Tiinalle. Kuitenkin. Kato se helpoin. Kuule se, minä ei montaa vuotta tuttuisesti ihan. Niin ja sitten kato toi... Mutta toi Janni Katajakin, sekin laihduttaa, niin se voisi tulla kanssa Tapeen oppiin, mutta en tiedä sitten valitseeko sitten tuon helpomman reitin. Ja voi soittaa. Mä oon todella kova kilpailija. Niin on. Mulla on yksi etu. No? Mä samalla kun hoikistuu. Niin se kehon koostumus muuttuu myöskin sillä lailla, tai itse asiassa vaikka se ei muuttu niin paljon, mutta joka tapauksessa niin yleiskunto nousee ja jaksaa. Se on aina. Totta, se on totta. Niin. Mutta sitten pitää tulla laajempana kuulun rasvaihmissa, niin jaksaa juosta. Niin, kato. Mitä tiedät, että mä varmaan lähtisin lentoon. Joo. Mä juoksisin niin paljon. Onpa kiva, kun on itse laittanut kuvan. Kyllä tää on niinku Tape grillas ja vähän autoin salatin. Hanna on tehnyt salatin. No. Mutta kyllä Tape pilkko noin sipulit tänne ja toma. No meidän on tekemä. Voi sanoa, että Tapen tekemä. Oho. Ja hyvää. On muuten hyvä. On todella hyvää. Kiitos Tape. Tuo on hyvä toi punaviini. Ravinnosta ja... Onko se?
jopa uskonnosta. Onneksi on ollut siinä. Rakkaudesta ja lapsista. Onneksi on ollut siinä. Lapsen lapsista ja kaikennäköistä eläimistä. Tehän olette ollut sympaattisia. Otetaanko skuolien kunniaksi? Otetaan sun dietille. No. Tää valkoviinidietti. Mulla on oma viinidietti. Joo. Lumissa. Kyllä tää just punaviini illalla vaan on aika hyvä. Mitäs semmoseen tapa sanot? Tostakin on niin. Joo, ihan reisit mukaan. Painonhallinta ja alkoholia ei sovi yhtään. Mm-hmm. Sen takia, että alkoholikalorit, se on 7 kaloria salassa yhdessä grammassa, niin se on niin kauan kuin sulla on veressä alkoholia, niin se ei polta sun muita makroja, ei rasvoja, kuljetta ja proteiinia energiaksi. Mm-hmm. Ja sitten sen alkoholia, niin se on vähän sama, kun mennään, nyt sit syödään sististi ja mennään juomaan viiniä siihen. Ja valitettavasti se on sama kuin okay. Teipillä pyötäneistä. Tänään ja no ensinnäkin mehän ollaan vuosia takaisin hyviä ystäviä, että meidän on helppo puhua keskenämme, mutta kyllä mä nyt otan itseäni niskasta kiinni, että Tape on kerran aikaisemmin laittanut mut kuntoon ja kyllä se oli yli 10 kiloa kun multa lähti, niin kannattaisi kuunnella mitä toi Tape sanoi ja kyllä mä niin aion oikeasti toteuttaa sitä, että odotan sitä ruokalistaa ja semmosia, mitä Tape ehdottaa mulle urheilumuotona ja se on muutenkin ihana päivä puhua kaiken näköistä asioista aina lapsista Jumalaan saakka, mutta Tapen kanssa me ollaan aina puhuttu, meillä on aina riittää puhuttavaa, että hieno päivä, kiitos Tape. On ollut oikein hieno ja mukava päivä niin kuin Hannan kanssa aina ja aina vaan, että siinä aika menee niin joutuisasti. Ja voi sanoa, että mä uskon, että totta kai, että Hanna saa haluamansa muutoksen kehoonsa ja joka paikkaan, että mieleltään hän onkin semmoinen ikuinen nuori ja vilkkusilmä vähän sen. Mä oon erittäin onnellinen, että hän on ollut täällä ja myöskin se, että mielenkiinnolla odotan sen, että mitä tää taas tuu kerran tullessa, että eihän Hannalla luonne lopussa on ihan varma. Huomenta Tape. Huomenta. Ei tää flussa nyt vieläkään ole. No, mä oon silti Huomenta. Huomenta. Aloitatko sä nyt mulle sitten tän, että mitä aamusi syödä? Joo, siis mulla on tossa kirjoittaa ylösmääräistä. Okei. Okay. Miten nukuttiin? No, nukuin paremmin kuin viime yönä, mutta vähän huolissani. Oletko sinä laittu muuta valmiiksi, että se ohje mukaan? Minkä? Älä laita mulle paljon. Se on makeutusaine.
Meikä ei tarkoita koskaan. Joo, mutta se ei ole siis, se on luonnonmukaisen makeutusaine, mutta se älä laita sitä. En mä laita. Itse asiassa luonnonmukaisen makeutusaine on sokeri. Ja tota, niin, siis on no, mä ajattelin heti tässä makean ja mä en ole sellainen, vaikka tämmöinen pullukka olenkin, niin jostain syystä mun heikkous on ne viinerit. Mut mä en niinku ahmissuklaata. Joo. Tai te siis niinku... Tuohon viinereihin mä sanoin sulle, että on olemassa semmoinen juttu. Mulla on yksi tuttava, tai itse asiassa on mitä tuo, se on kaveri, mutta heillä on tämmöinen liike, peskiliike. Ja tota, jos sun tekee hirveästi näin maata, se on kevyt, se vinkeli on hirveän kevyt. Elikkä vaikka siinä olisi tuota, hiilihydraatteja paljon ja sitä kautta myöskin kaloreita paljon, mutta se painaa vähän. Joo. Eli sehän on 100 grammaa kohti se ravitus ja toinen. Niin se antaa sulle vähän sellainen tunteen, kun se olisi vähän. Mitäs kun sä, jos sä haluat makeita, niin... Mä syön rinkin. Sä oot rinkin. Joo. Mikä? Joo, näin. Ja mulla on aika totuttu myöhemmin rinkin. No joo. Kuitenkin. Se on niinku parempi kuin se viineri, joka on tehty voi. Voi. Niin aina. Mutta se mitä me nyt tässä tehdään tänä aamuna, niin me tehdään selkeät tavoitteet, me tehdään pitkän tähtäimen tavoite, lyhyen tähtäimen tavoite ja tota, sitten miten liikutaan. Sä oot nyt kipeä. Ja sitten oot mieti sitä, että mä oon kuukauden Turkissa. Joo. Et, se on här där, miten mä sen sieltä pystyn aloittamaan, että meneekö se niin kuin lokakuun puolelle, mistä mä löydän hotellissa, mitä ruokia siellä on. Ja... Sä, siis ennen kaikkea muistat ne kolme sääntöä, syöt 3-4 tunnin välein. Teet ateriota kohtuullisena, eli ei suuria aterioita, niin kuin tässä naamia niin on kohtuullinen. Ja et pistä suusta alas, missä on yhtään enempää rasvaa. Kyllä. Kyllä. Eli toisin sanoen, kun sä menet sen Turkkiin, sä löydät sieltä grillattua kanaa mistä vaan, sä löydät salaattia sieltä mistä vaan, vaikka se olisi 4-5 kertaa päivässä semmoisen ruoan, niin se on siinä. Joo. Joo, että vettä piti varata paljon. Pitää kyllä paljon, itse asiassa mun tota pitää hakea, mä ollaan sulla kohta vettä. Vettä on homma. Mä oon hirveän huono ollut juomaan vettä. Joo, sun pitää juoda. Eli tota, tavoitteet. Ensimmäinen asia tietysti on se paino alas. Ja vyötärö esiin. Niin, kalorien vyötärön metsästys. Kalorien vyötärön metsästys, todella. Ja no painohan, sehän valitettavasti kertyy tuohon keskivartalo aina. Kertomusta. Niin, ja siis ajattelin mun ikää. Joo. Ja niin, siis, joo. Niin heti kun sä niin kuin vaihdevuodet on ollut, niin tota sit se naisella tuppaa tulee tähän, jos ei treenaa, ja minähän en treenaa, niin tota, se olisi se mun kyllä tavoite. Ja sitten tietysti tärkein tavoite sen lisäksi, että laihtuisi, olisi se, että tämä kunto parantuu. No joo, jaksamista. Niin. Koska sitä mä tarvitsen työssäni ja haluan muutenkin jaksaa. No, äärätössä kuntoonvartiossa on nousettu, siis eikä hapenetukin on parannettu. Kun sä oot koiran kanssa ulkona, ja siis se, saisit sen koiran kanssa tehty reippaita kävelyrenkkejä. Saan, kyllä se. Kyllä se jopa vähän hengästysit siinä. Monta kertaa on kyllä. Tässä on koiran vapaa hiukset perässä. Niin just. Nyt rullee mua hullu. No. Mä lähden aina. Niin luulta. Se rakastaa mua ja mä sitä. Niin, ja sulla on monta. Sulla rakastaa moni ihminen. Ei kun ihan oikeesti. Niin. Se varmaan katsoi sitä, mikä se pysähtyis. Jos mä lähtisin ajaa, sä juoksee kusen perässä. Ja mutta se siis remmissä se menee kaikista koimmiten. Jos mä päästän sen vapaaksi siellä Nurmijärvellä, niin se tekee semmoista, että se niinku menee itsekseen ja haistelee tässä täällä pensaassa. Mut sit se aina kattoo, missä mä oon. Et mulla ei oo sitä mahdollisuutta, että mä juoksen niinku hänen perässään. No, mutta sä oot sen vihdoin, sä oot reippaasti. Silloin se menee lujaan. No sun pitäis tehdä se, sanotaan,
ostamisen ja sieltä aina pitäisi olla noin 30 minuuttia, että voit reipasta kävellä. Ja vähintään 30 minuuttia. Vähintään. Viikossa? Niin. Joo, no viikossa. Mieluummin joka päivä. Eli se määrittää harjoitusta. Tota mä pelkäsin, että sä lisäät sen. Tehdäänkö niin, että sä vetäsit sinne? Tää oli hyvä, kiitos. Kahvi, juodaan vettä. Joo. Ja tota... Sitten kohta ruvetaan tekemään. Joo. Loistavaa. Näin. Minun nimeni on Tapani Valkonen ja ystävät kutsuu mua Tapeksi. Mä olen valmentaja koulutukseltani ja toimin personal trainerina sekä personal trainerin kouluttajana. Tietysti mulla on urheilutausta aika moneltakin alalta. Olen joskus 100 metriä pikamatkoja soutanut. Kaikenlaista urheilua. Mutta ennen kaikkea olen kehonrakentaja ja voittanut siinä maailmanmestaruuden sekä muutaman Suomen mestaruuden ja muutaman, tietysti maailmanmestaruuden lisäksi muutaman mitalin, mutta ennen kaikkea se maailmanmestaruus on se, johon sitten kilpaurani lopetin. Sen jälkeen toiminut pelkästään valmennustehtävissä ja valmennettavana on aina kilpaurheilijoista eri lajeista ihan tavallisiin ihmisiin. Hannele Lauri on vanha tuttavuus, näyttelijä, persona, joka on kerryttynyt tuohon keskivartalon painoa viimeisien vuosien aikana. Noin 10 vuotta sitten, jo kerran aikaisemmin, ne makkarat vyötäröitä siirrettiin maantielle, mutta jostakin syystä ne on taas tullut takaisin. On aika siirtää miselinit vyötäröiltä maantielle uudestaan. Ja katsotaan, miten Annelen käy. Ape, no. Näytätkö sä mulle nyt ekaksi ne liikkeet? Joo, mulla on tätä, mä toin sun tämmöset. No, vet siellä kannu. Ai noin. No, niin. Mä oon, sun täytyy näyttää mulle, mitä niillä tehdä. Vet sulla siinä? Meinaa. Mä oon isät kittu. Niin mä oon pitkä. Tää näyttää... Mä se oikein suuntaan kuntoon. No, nyt se aarepuinen harjoitus on yksi. Sun on näin sansassa. Niin, reipas penkki. On 30 minuuttia. Sillä et sä vähän hengäs. Joo. Tää sun pitäis tehdä 3 kertaa viikossa. Joo. Sitten tämä juppa, jonka mä vissiin joudun täyttämään sun. Tässä lukee. Niin tässä on olemassa. Sitten lähtee vatsaliiton jalkan nousu. Sen takia jalkan nousu, kun naisen lantiorakenne on erilainen kuin miehellä. Ja tota, monta kertaa, tietysti ikään kuin isävalli, niin kun siinä oli meni. Että roi kulikamenttien varassa. Nyt on tämä nyt täällä, muistatko on video näkyy? Onko video näkyy? Niin, kyllä täällä perheellä. Niin se ei välttämättä tarkoita, jos ei sun takapuolta ole, että se ei ole syy lihaksia. Mä vatsaliiton olin heikon, ehkä ruskutaan kulikamenttia. Joo, ja olisi se kiva saada vähän pyöräyttä. No, totta kai. Ja sen takia naisen varsinkin, niin se jalkanus on paljon tärkeämpi kuin istumakoon. Sitten kun varan syville, se oli vatsalihaksille ja syville, että on keskivartalo, laukutus. Mä näytän senkin sieltä. Sitten tehdään askelkykkyjä ja ensin vaikea ilman paino, se painaa kanssa. Sitten puhuin alleista. Käsi varsinkin käsi on koukista ja hamuskääntö, kickbacki ojentajalle. Ja takareisille ja pepuun vielä suurimman maasta tuolla alaselle. Vaan on se kiristää usein takareitseen. Tämä sä teet 2 kertaa viikossa. Ja tämä on nimeen kotiharjoituksen, mitä kotona tehdään. Sitten on uinti, joka sä tietysti toteuttaa 2 kertaa viikossa, joka sä tietysti tykkää. Arvaa, mikä se on ongelmana tämän uinin kanssa, siis ei itse uinti. Vaan mun on joka kerta saatava sitten ex-mieheni Teemu katsomaan Nancyä, joka ei ole hetkeäkään yksin. No, sekin ratkaistaan sitten silloin. Sä nostat tämän määrän näistä. Silloin kun sä uit, niin sä et käy teitä tosi juttua. Jos et ole uimaan, niin käy teitä tai yhdessä. Joo, joo. Tämä vatsaliike. Joo. Niin, ja kuinka monta niitä pitää tehdä? Siinä on oikein 3 kertaa. Siinä ei ole toista määrää. Vaan sä teet niin monta, kun sä suosilla jaksa. Eli se on total failure asti, tämmöinen väsymyksen asti. No tietysti jos sä oot kuntoon, niin se on se, kun niinku hinkkaa sen siitä, että se on vielä luokalakki päivä. Toivon se on liian pitkä. No lähdetään käymään tämän läpi sitä. Niin, eli nyt on vatsaliike. Joo, jalkanousut. Ja jalkanousut. Voi vitsi, mä en mutta... Miten mä? Musta mä paljon enemmän tykkää, kun joku toinen tekee vartalo pienessä. Niin. Kumpi mies on tuo treeniä? Sinä oot treenannut ikäs. Katsos, nyt tää tulee heti. Koirat tekee aina noin. Mä en ole niin huono, että mä en pysty laittaa käsit, käydettä takapuolin
Se on rektikoulusta, kun meillä aina on onkari, niin ne teki helposti työtä myöskin. Ja hengitys on hirveän tärkeä vatsalihaksen harjoitella tässä. Tämä on niin kuin hanurin paljetta vatsalihaksesta, mutta suorista vatsalihaksesta. Ei tämä hanuri pitäisi, vaan siis tämmöinen, kun sinun pitäisi hoitaa, kun puhalata, painaa kasaan, niin ilma lähtee pois. Eli silloin, kun se menee hanurin paljet kasaan, niin puhaltaa ilma pois. Eli vatsalihaksesta supistuu pelkästään. Eli ilma. Kun sä... Ja mä näytän sinulle, kun sä... Mä en ole oikein tästä. Kun sä lähdet lähdet liikkeelle, sanon, että ei tämä ehkä helppoa tule, koska
jos mä ajattelen kaikkia aikatauluja ja tämmösiä, niin... Mutta mä uskon, että Tapio saattaa olla epäileväinen, mutta mä aion yllättää, että tota, jos mun pitää maaliskuussa tää aloittaa varsinaisesti, niin kyllä mä nyt haluan tehdä, kun mä oon tähän ryhtynyt, niin kyllä mä haluan niin kun, toteuttaa ton, että mä haluan nähdä myös itsekin tuloksia, ottaa itseni niskasta kiinni. Mä oon tehnyt sen kerran aikaisemmin, niin miksi mä pystyn tekemään sitä nyt. Toi ruokavalio, ei tarvitse nähdä nälkää, aina mitä mä pelkään on mun viiner. Se on se, mitä mä pelkään. Mutta tota, noin liikkeetkään ei ole kauhean vaikeita mulle, mutta on kuitenkin entinen telinen voimistelija. Mä rakastan voimista ja Nancyn kanssa, koirani kanssa varmasti tulen lenkkeilemään, että kysymys on nyt tietysti vaan siitä, että omasta tahdosta ja kun mä oon vähän ryhtynyt, niin kyllä mä tämän aion aloittaa. Ja sitten tapelessa on, että katso mitä minä teen. Tape, no. Mä lähden nyt, mä menen alhaalta vaihtaa kengät ja auto odottaa. Kato perhänä mennä. Meinaisi jättää tarkoituksella. Ei, tää ihan vaikuma täällä. Älä nyt luule. Tota, ja mä olisin muistanut viimeistä. Oikein hyvää matkaa Turkkiin. Tee siellä mitä pitää. Tee on sovittu. Ja pidetään yhteyttä ja sitten tota, muuta. Kiitos. Kiitos. Ja mä soitan sulle, että jos on jotain ongelmaa, niin... Joo, ihan mitä vaan. Niin, ihan mitä vaan. Niin mä soitan sulle. Mutta kiitos hei, nämä on tosi hyvät neuvot ja mä haluan, että sä yllätyt. Mä toivon, että sä teet sen. Mä lupaan. Okay. Mä lupaan, Tape. Sano terveisiä. Terve. Hyvä, moi moi. Ja hei, Tito ja Sisu, hei hei. Hanna tulee paljon lahjempana tänne seuraavaan. Toivottavasti Tapekin uskoo. No uskon. Saa nähdä, miten toi. Hanna onnistuu tässä, että mun mielestä kaikki haasteellisin tässä on tietysti noin hänen syömisensä, että tota, kun hänellä ei ole mikään oikeasti mikään ruoanlaittaja ja koitettiin tehdä se maailman yksinkertaisesti, mutta silti musta tuntuu se vähän haasteellinen. Toinen juttu on se, että kun hän sen koiran kanssa on tulittu, että hän tekee aerobisen harjoituksen vähintään 3 päivänä viikossa, niin onko sen riittävän rasittavaa, että hän hengästyy sitä tarpeeksi, eli aerobinen kunto nousee. Että se, että tietysti nyt jos malttaa mennä hiljalleen ja myöhemmin kovaa, mutta tarkoituksena onkin nimenomaan sen painonhallinta. Mutta kun hän on sitten se kerran tehnyt, ja mä tiedän, että hän on kyllä, jos hän lupaa jotain, niin hän pitää niistä aina kiinni. Mutta mun on saatava Anna lupaamaan, että hän tekee lenkkejä niin, että hän oikeasti hengästyy. Ja toinen, mikä on haastava hänelle, on tämä nimenomaan, kun yksinään ollaan kotona, niin pitäisi tehdä ne jumppalinkkeet, niin jaha, saa nähdä. Toivotaan.